Mitä UFOa on Vespan juontama, Leveli-kanavalla ilmestyvä, viihteellinen faktaohjelma avaruuskulttuurista sekä UFO-ilmiöistä. Varoitus. Videon aiheet saattavat haastaa vallitsevaa maailmankuvaasi. Jos koet epämiellyttäväksi vallitsevaa maailmankuvasi muutoksen, suosittelen ottamaan muutaman henkeksön syvään happea ja jatkamaan katsomista. Tai vaihtoehtoisesti voit laittaa TV1 uutiset päälle ja jatkaa voileipäkeksien syömistä. Videon aiheet ovat yli 15 vuotta tätä kenttää tutkineen ihmisen tutkimusten tulosta sekä tarkkaan valittuja, klassisia sekä tuntemattomampia keissejä. Videolla pyritään aina totuuteen, mutta oma tutkimustyö sekä omien aivojen käyttäminen on suotavaa. Kannattaa muistaa, että kautta koko historian näitä asioita on peitelty, aina kirjaroviosta nykyään Facebook- ja mediasensuuriin. Sinulla on nyt harvinaislaatuinen tilaisuus saada asioista tarkempi sekä laajempi kuva Leveli-kanavalla. Tarkempi kuva kuin valtamediassa, jota ohjaa agenda sekä raha. Videoilla tuodaan esille vaikeitakin asioita, jokainen muodostakaan lopulta oman mielipiteensä. Asioiden monesta näkökulmasta katsominen sekä keskustelu on suotavaa. No niin, moro kaikki Levelin katsojat, tervetuloa uuden Mitä UFO-jakson pariin. Taitaa olla 7. jakso jo, aika hyvin menty eteenpäin ja kiitos taas ja kiitos teille taas, että olette mukana seuraamassa, hieno juttu. Tänään on vähän spesiaalimpi juttu, nimittäin tänään käsitellään vain avaruuskulttuuriaiheita. Tänään kerrotaan yhden tytön tarina, joka tuotiin avaruusalukselle, eli japanilaisen tytön Surikon tarina, tämä on osa 1. Tulevissa jaksoissa käsitellään sitä lisää. Ja Airilin tapausta käsitellään myös tulevissa jaksoissa lisää, että kansi seurata kaikki jaksot, niin pysytte mukana. Tämän lisäksi tässä jaksossa on sitten tiedossa myös suomalaisia kontaktikokemuksia. Eli tämä on tämmöinen avaruuskulttuurijakso, ei ole mitään vilpeltokuvioa, ei ole mitään valoilmiöitä, ei ole mitään tämmöisiä, vaan straight to the intercore, you know. Straight to the intercore, sinne koreen tai tänne koreen tai maapallon koreen jonnekin. Tervetuloa, ei mitään, mennään eteenpäin, aloitetaan ekalla keissillä ja se on... Mitä UFOa? Ai, taisi olla väärä suunta. Mä kerron teille Surikon tarinan, eli hän on tämmöinen japanilainen tyttö, joka tuotiin avaruusalukselle ja sit siellä tapahtui kaikki jännä juttuja yhden plejadilaisen silmin. Ja tää kertoo siitä, että miten ja miksi tää Suriko-niminen japanilainen tyttö otettiin sitten mukaan tonne avaruusalukselle. Ja nämä tiedot perustuu Plejadia Knowledge-kanavan tietoihin. Eli YouTubessa on tämmöinen kanava kuin Plejadia Knowledge, joka on suorassa yhteydessä taiketalaisiin, eli plejadilaiset on isompi tähtijärjestelmä, siellä on useampia tähtiä, ja sitten tähtiä lähellä siellä on kerrottavasti elämää, josta meidän tiede ei vielä virallisesti tiedä, mutta siellä kerrottavasti on. Niin hän on yhteydessä tänne taiketalaisiin, ja tämä ei ole mitenkään kanavoitu tieto, kun jotkut kanavoi ottaa yhteyksiä ja muuta, vaan hän on suoraan viestinvaihdossa heidän kanssa sitten Facebookin tai WhatsAppin tai jonkun kautta. Ja hän on jo ainut kanava YouTubessa, on myös tämä toinen kanava Cosmic Agency, ja Gosia vetää sitä tosiaan, niin hän on myös sitten ollut yhteydessä, hän on ekana ollut näihin taikitelaisiin yhteydessä ja jakanut, tehnyt paljon niistä videoita niiden antamasta informaatiosta. Ja sitten hän varmisti, että nyt tulee toinen kanava, mikä tulee jakaa myös tietoa, että se on tämä Blade Knowledge-kanava, ja hän sitten rupesi jakaa myös tätä taikitelaisten tietoa, että nämä on nyt ainakin kahteen kanavaan, itse asiassa kolmeenkin vissiin yhteydessä tällä hetkellä.
Ja noista taiketalaisista saisi ihan oma videoin, että minkälainen kulttuuri heillä on, minkälainen teknologia heidän avaruusaluksissa on ja muuta. Tässä videossa vähän kerrotaan siitä, mutta ei sen enempää. Eli sitten saisi ihan toisen videon. Mutta tällä videolla me keskitytään tosiaan tähän Surikon tapaukseen. Ja tämä on Svarun kertomana, ja Svaru on yksi taiketalainen. Hän kertoo omasta näkökulmastaan, miten tämä otettiin kyytiin, tämä japanilainen tyttö ja minkä takia. Niin mennään sitten tähän. Ja tämä tarina perustuu tositapahtumiin. Joku voi olla uskomatta tähän, se on ihan ok, voi ottaa tämän ihan skifinä, mutta tämä on tosiaan mielenkiintoinen tarina joka tapauksessa. Oli myöhäinen iltapäivä helmikuun ensimmäisiä päiviä vuonna 2016, ja olin suorittamassa lento-operaatiota, eli tämä kertoo tähän Svarun näkökulmasta. Olin suorittamassa lento-operaatiota CAP-tä, eli Combat Air Patrol-missiota. Eli tässä niin kuin tarkkaillaan ja observoidaan alueita avaruusaluksellani Susilla. Vieressä oli lentämässä kapteeni Kila ja hänen avaruusaluksensa Devil Girl. En muista tarkkaa päivämäärää, mutta se tapahtui ennen helmikuun 15. päivää, luultavasti ennen 10. päivää. Eli nämä on käännetty tietysti enkuksi nämä nimet. Mä olisin voinut käyttää kyllä suomeksi tosta, mutta mä oon jättänyt nämä aluston nimet vielä enkuksi. Eli tämä toinen on Susi ja toinen on Devil Girl. Ja kyllä myös avaruusolennoilla, avaruusystävillä on nimiä, mitkä mätsää myös meidän maapallon nimen kanssa, mutta ei mennä siihen historiaan, mutta moni meidän nimi on otettu alun perin muista kulttuureista, toista avaruuskulttuureista, mutta se on aika pitkä juttu, sitten taas mennään siihen myöhemmin. Mutta tosiaan on nimiä, että on myös aprovoitu ehkä meiltä jotain nimiä sinne, ja joskus on vaan keksitty ehkä myös samoja nimiä, mutta tämä on pitkä juttu. Mutta tosiaan tässä on tämä toinen avaruusalus on Susi, ja tämä toinen avaruusalus on Devil Girl. Svaru jatkaa, en muista tarkkaa päivämäärää, mutta se tapahtui ennen helmikuun 15. päivää, luultavasti ennen 10. päivää. Ja tämä oli vuonna 2016 tosiaan. Lensimme meren yllä lähellä Hokkaidoa Japanissa, noin 25 kilometrin korkeudessa ASL, eli Above Sea Level, eli merenpinnasta laskettuna, noin 25 kilometrin korkeudessa. Nopeutta meillä oli 1100 kilometriä tunnissa. Tarkoituksena me oli suorittaa tarkkailuoperaatio loppuun ja palata takaisin tukikohtaamme. Tähän aikaan vuodesta kyseinen merialue on yleensä hyvin kylmä ja myrskyisä. Lähipäivinä se oli kuitenkin ollut normaalia tasaisempi. Tällä alueella meri ei silti ollut koskaan täysin rauhallinen. Aluetta peitti suuri myrskypilvien määrä. Kuulimme laitteistollamme kalastajaluksen hätäkutsun, joka ei voinut toimia normaalisti myrskyn keskellä. Laiva lähetti Mayday SOS-hätäkutsua koittaen hätäisesti saada yhteyttä kehen tahansa. Se mitä ymmärrän Japaniaa, niin laiva oli ottanut sisäänsä suuren määrän vettä. Se oli menettänyt kykynsä liikkua ja oli uppoamisvaarassa. Protokollia mukaan meidän ei pitäisi puuttua. Meillä on selvät säännöt ja on olemassa hyvät syyt, miksi ne säännöt ovat kuin ovat. Mutta sitten kuuli laivasta viestin. Auttakaa, minulla on lapsi kyydissä. Kerron kapteeni Kilalle viestintälaitteistollamme, että käyn katsomassa tilannetta lähempää. Hän vastasi vankalla äänellä, että se ei luultavasti ole hyvä idea. Tiesin itsekin, että se ei ole hyvä idea, mutta en vain voinut pysäyttää itseäni. Laskin pikaisesti korkeutta noin 300 metriin above sea level. Ja lensin supernopealla kohti laivaa, eli tässä on tämä subsonic speed, voitte katsoa Wikipedia nämä eri. Subsonic speed, se on se yksi niistä, se ei ole kaikista nopein, mutta kuitenkin. Skannerini olivat paikantaneet laivan ja näyttivät sen olevan 1400 kilometrin päässä. Kapteeni Kila seurasi mukana aluksellaan. Liikuimme kovaa vauhtia kohti laivaa noin Mach 5 nopeudella, ja tämä on hypersonic speed tässä vaiheessa. Saavuimme lähellä 95 tonnin kalastalaivaa muutamassa minuutissa, eli aika nopeasti pysty liikkumaan sen matkan tuolla nopeudella. Laiva oli puoliksi veden alla, samalla se taisteli siitä, että se pysyisi niin kuin osittain pinnalla raskaassa alkossa. Laivassa ei ollut enää mastoja ja merivesi heitteli sitä edestakaisin kuin pientä lelua. Alkoi hämärtää ja laivan navigointivalot oli päällä. Laskeuduimme nyt noin 90 metrin yläpuolelle laivasta. Samalla käytiin skannereitamme ja näin, että laivassa on 6 ihmistä. 5 miestä ja yksi 12-13-vuotias tyttö noin. Osa miehistä koitti saada avonaisen kansilukun kiinni, kun taas osa pumppasi kovalla työllä vettä pois laivasta. Laivan ohjaamassa kapteeni piti käsissään tytärtään. Kapteeni oli vakavasti loukkaantunut. Aika selvitymisen olisi vain muutamia minuutteja ja katselimme tapahtumaa epämukavasta asemasta.
Tässä vaiheessa enää laivan etuosa oli veden yläpuolella ja kaikki vaikuttivat avuttomilta. Kaikkien pelastuslauttojen puuttuessa nähtävissä oli ainoastaan kaksi täyttymätöntä pelastuslauttaa, jotka oli siellä kellu ympäri mereä, merta, ne oli lentänyt pois sieltä laivasta. Kerron viestintälaitteistollamme kapteeni Killalle, että ei ole muuta vaihtoehtoa kuin ottaa nämä tyypit mukaan alukselle. Killan lyhyt vastaus oli vain, emme voi puuttua. Tuuli puhalsi todella kovaa ja aallokko oli todella kova, mikä nosti ja laski sitä laivaa useilla metreillä koko ajan tällä. Se heitteli edes takaisin. Käytin aluksen ohjaamossa edessäni olevaa hologramminäyttöä, asensin siihen käteni, jotta mä pystyn ohjaamaan tämmöistä gravitaatiovetolaitetta, jolla mä voisin sitten tuoda nämä ihmiset alukselle. Samasta hologramminäytöstä mä näen näiden ihmisten sijainnin laivalla. Ja sillä hologrammilaitteistolla mä koitin kalibroida näiden kapteenin ja hänen tyttärensä ja näiden muiden sijainnin siinä laitteistossa. Mä koitin kalibroida sen kohdalla, että mä pystyisin vetämään ne sinne laivalle. Ja se toimi sellaisen kahden hologrammisen ympyrän kohdalla, jotka sitten aina laitettiin sinne niiden ihmisten kohdalle, mutta kun se laiva liikkuu, niin samalla ne ympyrät liikkuu. Ja aina kun sain kohdennettua heidät paikalle, niin samaan aikaan ne liikkuu pois siitä. Ja en saanut käynnistettyä tätä gravitaatiovetolaitetta, koska se pitää olla just kohdentuna siihen, ennen kuin se pystytään käynnistämään. Ja tämä johtui siitä, että laiva heittelehti niin vahvasti tässä myrskyisessä aallokossa kuin pieni lelu. Mä toistin sama operaatio useita kertoja ja koitin saada vakautettua nämä tarpeeksi hyvin nämä laivassa olevat ihmiset siihen laitteistoon, mutta se ei vaan onnistunut. Samaan aikaan myös kapteeni Killa koitti suorittaa tätä samaa tehtävää aluksellaan, mutta se tarkoitettiin epäonnistui myös usein se otteeseen sen takia, koska merituuli heitteli myös laivan lisäksi näitä meidän aluksia, mitkä oli ilmassa. Ja nämä heilu välillä toistensa eteen ja ne oli sillä tällä. Koitimme toistuvasti vakauttaa laitteistoa ja kompensoida heiluntaa gravitaatiomoottoreillamme. Tässä vaiheessa mä pyysin kapteeni Killaa siirtymään kauemmaksi, kun samalla päätin mennä vieläkin lähemmäksi kalastajalaivaa. Laskeudun noin 10-15 metrin korkeuteen, mutta tällä korkeudella kova tuuli pisti vielä kovemmin vastaan ja alus heilui isosti. Killa, minun täytyy käyttää toisarvoisia plasmatyöntövoimalaitteita. Tämä on secondary plasma thrusters, mä oon käytänyt sen plasmatyöntövoimalaitteiksi, mutta siinä olisi voisi olla joku parempi suomen sana tuohon. Se ei käänny ihan suoraan suomeksi hyvin. Toisia laitteita, mitkä ei yleensä ole käytössä, mitkä toimii plasmalla ja ne vaikuttaa niin kuin gravitaatioon ja työntövoimaan. Killa, minun täytyy käyttää toisarvoisia plasmagravitaatiotyöntövoimalaitteita vakauttaakseni susin. Gravitaation poistajat eivät tule tarpeeksi. Killa vastasi, Svaru, sinusta tulee näkyvä. Tässä vaiheessa en enää välitä, he ovat tulossa kyytiin joka tapauksessa, vastasin. Killa vastasi, ymmärrettys vaan. Käänsin haivelaitteiston pois päältä ja teen aluksestani näkyvän. Tällä etäisyydellä, jos he olisivat katsoneet ylös, he olisivat huomanneet aluksen muutenkin, koska kaatamalla satoa vesi ja tuuli lenteli siinä aluksen pinnalla. Näkymättömänä tai ei, nämä kalastajat olisivat nähneet silti sen aluksen kehikon. Mutta tästä vaiheesta lähtien susialuksen koko kauneus oli nähtävillä. Koitin parhaani vakauttaa alustani, mutta se ei onnistunut. Tässä vaiheessa mä ymmärsin, että näiden ihmisten pitää tehdä yhteistyötä, ainakin pysyä yhdessä paikkaa parhaansa mukaan. Koitin ottaa yhteyttä tänne laivan kapteenin radioon, mutta mä tajusin, että siitä puuttuu laivasta kokonaan se masto ja samalla siitä puuttuu ne antennit, joten tämä yhteys ei tule enää tässä vaiheessa toimimaan. Laitoin sitten aluksen valot päälle osoittamaan kohti tätä laivaa. Ja samalla mä käynnistin susin automaattisen ohjauksen. Menin sinne susin etuosaan eli keulaan ja painoin nappia. Painoin sitten nappia, joka avaa tämmöisen laivan etuosassa olevan sisääntulorampin. Ja tässä vaiheessa mua harmitti todella paljon, että mulla ei ollut päällä normaali lentouniformua, vaan olin pukeutunut vihreään pitkään mekkoon ja naisellisiin kenkiin. Ja ne oli täysin epäsopivat tähän tilanteeseen, jonka mä olin tulossa kohtaamaan. Mä laskin rampin puoliala-asentoon ja otin pois kenkäni.
Sitten kävelin rampin päähän paljalla jaloillani ja otin tiukaan otteen sitä rampin laskeuttamismekanismista. Tuuli ja vesi lensi rampille suurella voimalla, kastaen minut joka puolelta, mutta yletyin rampin päätyyn. Ja näin sieltä kolme merimiestä katsoen minua ja he singaloivat minulle. Huusin heille japaniksi. Olkaa hyvä ja menkää takaisin kannelle kaikki. Huusin niin kovaa kuin pystyin useita kertoja, mutta he eivät kuulleet minua meren pahunasta johtuen. Eli oli siellä niin kuin laivan siellä kopissa. Ja osa oli siellä laivan niin kuin alla siellä ruumassa, miksi sitä kutsutaan. Tämä svaru koittaa tässä vaiheessa saada heitä sinne kannelle, että hän saisi sieltä ne laitteistot, ne gravitaatiovetolaitteistot toimimaan, millä porukat piimataan sinne alukseen, niin ne ei oikein toimi hyvin, jos ne on siellä sisällä. Niin tämä oli se ongelma tässä. Ja tämä svaru huusi heille sitten japaniksi, kun oli japanilaisia, että olkaa hyvä, menkää kaikki takaisin kannelle. Huusi niin kovaa kuin pystyin useita kertoja, mutta he eivät kuulleet minua merenpahunnasta johtuen. Ne oli niin todella kova myrsky, että siellä ei todellakaan niin kuin ääni kuulunut. Yksi heistä näytti korviaan, että ei kuule. Ja toinen taas signaloi käsillä, että minun pitäisi heittää pelastusrengasta jonkinlainen naru sinne, joita minulla ei kuitenkaan ollut. Eli näin yleensä käytä mitään naroja tai pelastusrenkaat, kun niillä on se gravitaatiovetoteknologia, mitä ne voi käyttää vetä senkaan, niin näin hirveästi ei kuulu tuonne niin kuin varustustoon normaalisti. Siihen ei ollut varauduttu tässä vaiheessa. Ymmärsin, että huutaminen oli turha tässä tilanteessa ja heidän pyytäminen kannelle olisi järjenvastaista. Oli hyvin vaarallista, että olin tullut edes tänne laskeutumisen rampille, koska olisin hyvin voinut pudota mereen. Läpimärkänä ja kylmissäni palasin takaisin susin ohjauskannelle ja asetin käteni taas hologramminäytölle. Koitin taas lukita näitä ihmisiä useiden minuuttien ajan. Sain kuitenkin vähän ajan päästä nostettua gravitaatiolaitteella kolme miestä ylös, jotka seisovat aluksen etuosassa. Eli nämä tässä vaiheessa mennyt sinne aluksen etuosaan, ne saatiin nostettua sieltä ylös. Miehet ohjautuvat nostokannelle, suljin samalla muut ovet, jotta he eivät päässeet pyörimään ympäri alusta. Seuraavaksi käytin kaikki voimani lukittautuakseni laivassa. Seuraavaksi mä käytin kaikki voimani, jotta mä pystyin lukittautumaan. Koitin lukittautua näihin kolmeen jäljellä olevaan ihmiseen. Ja tämä harjoitus, minkä sain näiden kolmen ekan kautta, niin auttoi tässä. Mä onnistun tuomaan vielä neljännen ihmisen mukaan sinne alukselle. Mutta laivan kapteeni ja pieni tyttö jäi vielä tänne laivaan. Ja ne juoksi siellä kannen alla edes takaisin. Luultavasti ne koitti pumpata sieltä vettä pois. Ja tämä juoksentelu ja pumppaus teki tästä lukituksesta todella vaikeaa. Onneksi vähän päästä ne oli kuitenkin todella ihmeissään siitä, koska he huomasivat, mitä nämä muut jäsenet olivat vaan kadonnut sieltä heidän silmiensä edestä. Ja tämä ihmetys siitä, että mihin nämä muut oli kadonnut, sai heidät niin kuin jämättymään tässä vaiheessa aloilleen. Ja se oli hyvä asia, että ne vähäksi aikaa jumittu, niin siinä vaiheessa mä sain lukittua heidät. Ja tässä vaiheessa sain tuotua myös tämän pikkutytän mukaan alukselle. Ja sitten yhtäkkiä tämä aallokko oli niin kova, että se heitti tämän laivan kokonaan kyljelleen ja kapteeni lensi tässä vaiheessa veden alle. Hän ei liikkunut ollenkaan, hän vaan upposi sinne hidasta vauhtia, niin sain hänet tuotua myös tänne alukselle mukaan. Seuraavaksi toin alukseni ylemmäs ja viestitin kapteeni Kilalle, että sain heidät. Samalla katselen tätä Sea Rose-laivaa, jonka kello oli ainoastaan veden yläpuolella ja samalla se upposi aaltoihin. Näin uuden tiedani yhdestä ohjaamani näytöstä. Näin, että he yritti elvyttää kapteenia, joka makasi lattialla ja oli todella huonossa kunnossa. Samalla näin, miten tämä pikkutyttö itki ja pussasi isänsä otsalle ja oli siinä lähellä. Otin yhteyttä vieraisiin japaniksi ohjaamon kautta ja kerroin heille, että tervetuloa kyytiin, olette nyt turvassa. Vien nyt teidät paikkaan, josta voitte saada medikaalista apua. Kerron samalla kapteeni Kilalle meneväni RTP-moodiin, eli Return to Base-moodiin. Lähdimme matkaamaan kohti tukikohtaamme. Otin yhteyttä myös Taiketan liikennetarkkailuun ja kerroin, mitä oli tapahtunut. Kerron, että tarvitsemme hoitoapua ja olemme palaamassa andromedalaisten emäalukselle Viaralle, joka on myös sellainen alus, minne nämä taiketalaiset telakoituu monesti.
Palautin häivelaitteet takaisin päälle ja aluksen normaaliin lentotilaan. Asetin sisätilan gravitaatiovakauttimet 90% ja nämä poistaa kaiken tärinän ja G-voimat siellä aluksella. Se asennettiin 90% sen takia, että jonkin verran nämä vieraat sitten tuntisivat liikettä siellä aluksella, että se ei olisi ihan silleen, kun menee todella nopeasti, niin ne ei tuntisi mitään. Kun normaalisti jos mennään hävittää, se on kovat G-voimat, sä tunnet sen nyt, tiedätkö tälleen, niin tuolla semmoiset siellä ei tunne mitään, jos ne on sadasta. Me pistettiin 90%, että ne tuntisivat vähän siellä, vähän kun se alus liikkuu, niin semmoista pientä kuitenkin. Samalla ohjasin suunnan kohti tukikohtaa. Susi oli nyt myös manuaalisessa ohjauksessa ja kädessäni oli kaksi joystickia, joilla ohjasin tätä alusta. Ohjasin aluksen spiraalimaiseen nousuun nopeuden kasvaessa. Sitten me noustiin pilvien tasolle ja vähän aikaa ei näkynyt kuin harmaita ja sitä kuin vesi piiskasi ikkunaan. Muutaman sekunnin päästä me kuitenkin tultiin pilvien yläpuolelle ja ohitettiin 7,5 kilometrin korkeus. Taivas oli sininen ja tällä korkealla näin, kun aurinko laski horisontin taakse. Noustessamme edelleen korkeammalle, taivas muuttui sinistä tummasiniseksi ja siitä mustaksi, ja pikkuhiljaa tähdet alkoi näkymään. Vasemmalla puolellani näin Devil Girlin lentävän mukanamme. Sen punainen kehys heijasti sen kaksoismoottorin hienoa sinistä valoa, ja sen huomiovalot vilkkuvat nyt avaruuden pimeydessä. Lensimme kohti tukikohtaamme emalus vieraa, joka oli kuun pimeällä puolella, ja jota ei täten voi havaita maasta käsin. 811 kilsaa pitkänä ja 300 metriä levenä vieraan suurin alus maata kiertävällä radalla heti itse kuun jälkeen. Liikevaimentimet 100%. Kiritän nopeuden 45 000 kilometriä minuutissa pulssittimella. Reaktorit 2%. Vaihdan normaaliin lentomoodiin, joka on mentaaliohjaus, ja silloin kun lähestytään hangaria, mihin niin kuin alus laitetaan, niin se pistetään sellaisen automaattiohjaukseen, missä ei tarvitse käyttää kuin mentaalista ohjausta oikein, että mä haluan mennä nyt tuonne. Ja niin noin 10 minuutin päästä Susi mukanaan kapteeni Svaru ja japanilaiset vieraat mukanaan pieni surikotyttö saapuvat andromedalaisten emäalukselle. Mutta miten tämä tarina sitten jatkuu? Selviääkö tämä laivan kapteeni? Mitä täällä tytölle tapahtuu siellä aluksella? Mitä kaikkea ihmeteltävää siellä on niille japanilaisille vieraille? Se kerrotaan seuraavissa osissa. Pysykää mukana. Jos haluatte katsoa tuon koko tarinan, tämä oli sitä suomennos ekasta osasta, siinä on kolme osaa. Jos haluatte katsoa sen koko tarinan, niin linkit on tuolla videon alla sinne kanavalle. Se löytyy tosiaan tuolta Pleiadian Knowledge-kanavalta ja siinä on kolme osaa tuossa. Siinä on kerrottu tämä surikon tarina sitten, jos haluatte katsoa sen enkuksi. Mutta tosiaan tuu suomentaa siitä sitten näitä lisää näitä osia sitten tuleviin jaksoihin. No niin, sitten mä luen teille suomalaisten kontaktikokemuksia Palliliikalan kirjasta viidennen asteen yhteyksiä. Suosittelen todella paljon tätä. Tässä on 40 suomalaisen kertomuksia heidän näistä humanoidikohtamisista, tai ne on kohdannut avaruusystäviä ja niin edespäin. Ja kertoo siitä, että Suomessa on todella paljon kontaktihenkilöä. Jos kirja on saatu 40, niin Suomessa on luultavasti satoja. Ja myös UFO-raporttikirjassa on aina vuosittain niitä jonkin verran niitä kontaktijuttuja, niin mielenkiintoista. Mennään katsoa, minkälaisia kontakteja ihmisillä on. Jonkin video sitten tosiaan voin kertoa omia kontakteja myös. Nyt on tämä Mitä UFOa? Kauden 7. jakso, ja se tarkoittaa sitä, että seuraavassa jaksossa päättyy kausi, mutta älkää huoliko, tulee vielä toinen kausi. Ainakin 16 jaksoa tulee, eli tässä on 8 jaksoa sekaskaudessa, ja sitten 8 jaksoa tulee seuraavan kauteen, mutta ehkä tuohon tämän ekan kauden viimeiseen jaksoon keksitään jotain spesiaalia. Mennään katsoa viiden asteen yhteyksiä. Tämä kertoo HS-tapauksesta, eli tässä on vain nimikirjaimet kerrottu. Lapsena ja myöhemminkin olen nähnyt paljon erilaisia valoilmiöitä.
Onnekseni synnyin perheeseen, jossa ufot ja monet muut ilmiöt käsiteltiin asiallisesti, ja esim. Äitini ja sisäreni näkivät myös ufoja. Usein tiesin etukäteen valojen ilmestymisen taivaalle. Kerran taas noin 10-vuotiaana sanoin äidilleni, että taas minusta tuntuu siltä, että lentäviä lautasia on liikkeellä. Avasimme keittiön verhot ja ikkunasta näimme useita valoja laskeutumassa noin 8 kilometrin päässä sijaitsevan maalaiskoulun lähelle. Vasta paljon myöhemmin tajusin, että siellä koulussa asui silloinen lääninkirjailija Erkki Ahonen, joka muuten kirjoitti vuonna 1968 tieteiskirjan nimeltä paikkanimeltään Blaston. Suhtauduin hänen omien kokemusteni takia kunnioituksella, vaikka moni piti miestä ufohelmänä. Päällimmäisenä tästä jutusta minulle jäi vahva tunne ja varmuus, mitä tulen näkemään. Olin silloin varma ufoista taivaalla jo ennen kuin näin niitä. Ollessani teini-ikäinen 1970-1975-luvulla kävin paljon kalastamassa yksin ja joskus jonkun muunkin kanssa kotine lähellä sijainnella Karjaanjoella. Tällä kerralla mukana oli vanhempi veljeni, sisareni ja äitini. Ilta oli jo aika pitkällä ja oli melko hämärä. Kuulimme joen toiselta puolelta risahtavan äänen ja äitini sanoi, ettei mitään pelättävää ole. Kun sitten toisella puolen kapeaa jokea risahteli enemmänkin. Lujohermainen äitini lähti vikkelästi paikalta sisarustoni kanssa. Minä en liikkunut minnekään. Ehkä odotin tai tiesin odottaa tapaamista, vaan katsoin suoraan ylöspäin. Näin lautasmaisen ufon kohovan suunnatonta vauhtia taivaalle. Vauhti oli niin käsittämätön, ettei sitä pysty kuvailemaan. Aivan hetkessä valo oli vain pieni piste ja lopulta se hävisi. Sain sentään naurettua, kun perheeni palasi paikalle ensin jänistettyään. Muistan, kuinka ufon kohtaminen tuntui silloin erittäin huumaavalta ja katsoessani valon katoamista taivaalle tuli jotenkin hyvin surulliseksi. Ufo eivät yllätyksessäni nähneet muut kuin minä. Tämä tapahtui minulle Pohjois-Espoossa elokuun alkupäivinä 1976 ollessani 18-vuotias. Olin aamulla menossa 7-8 välillä kävelen töihin ja näin noin metrin viljapellon yläpuolella liikkuvat pyöräät valot. Ensimmäinen oli valonvärinen ja kaksi muuta punaista ja pienempiä kuin valonvärinen. Eli yksi oli varmaan valkoinen. Ja niiden koko on vaikea arvioida, ehkä 1-1,5 metriä. Mitään ääntä ei kuulunut. Valot liikkuvat ryhmänä ja tekivät jonkinlaisia nopeita liikkeitä viljan yläpuolella. Eli olisiko tässä tehty viljapelto kuvilta sitten? Kävelin eteenpäin niin kuin tapahtuma olisi jokapäiväinen. Kävelin päättäväisesti eteenpäin. En muista kuinka pääsin töihin tai mitä sinä päivänä tapahtui, mutta kävelessäni takaisin 8 tuntia myöhemmin samaa reittiä havahduin pellon kohdalla ja pelästyin todella. Ymmärsin samalla jotain outoa tapahtuneen. Seuraavana päivänä töissä mietin, kysynkö joltain edellisestä päivästä, eli olinko ollut töissä ollenkaan. Jätin kuitenkin kysymättä, sillä se olisi kuulostanut kyllä aika erikoiselta ja olin ollut vasta pari päivää kyseisessä työssä. Eli joku siellä oli ollut, mutta minulla ei ole muistikuvaa. 8 tuntia siis katosi jonnekin. Eli tässä on koronnutta aikaa. Vuosina 76-80 näin Pohjois-Espoossa paljon erilaisia valoilmiöitä. Oudompia olivat zigzag-kuvioita tekevät nopeat valot. Ne olivat valon värisiä ja pyöreitä ja niitä lensi isoja määriä selkeällä taivaalla. Valoja oli 15-20 kappaletta ja olen usein miettinyt, että muidenkin alueen ihmisten on ollut pakko nähdä niitä. Valoja näkyy niin usein ja muutamien päivien ja viikkojen taukojen jälkeen ilmestyvät jälleen. Kerroin valoista naapurilleni, joka sattui silloin olemaan armeijassa ja hän tyrmäsi tarinani suoralta kädeltä. Epäili armeijan kokeeksi tai muuta sellaista. Lupasin hakea hänet katsomaan heti, jos valoja vielä ilmestyy. Samana iltana valot ilmestyivät ja hain naapurini visiitille. Hän seisoi hämmästyneenä ikkunan edessä ja sanoi, että pakko sen uskoa, kun itse näkee. Hän vanotti kuitenkin minua pysymään hiljaa ja varsinkaan kertomasta, että hän oli myös nähnyt valot. Mökillä Sammatissa 1992 myöhemminkin minun otti kontaktia unessa suurillaan ihmisen kokoinen kalihumanoidi. Iho oli vaalea, mutta jotenkin kellertävä. Silmät pienet ja mantelinmalliset, suu ja nenä pienet. Korvat melko pienet ja hieman suipot. Jotenkin en pelännyt ollenkaan ja tunsin hänen enemmänkin suojelevan minua kuin aikovan jotain pahaa. Nimekseen hän kertoi Umla. Hän viestitti minulla olevan tärkeä tehtävä suoritettavana. Hän kävi useamman kerran vierailulla ja aina unien aikaan. Yksi järisyttävämmistä kokemuksistani tähteläisten kanssa tapahtui minulle kodissani Helsingin Kalliossa noin 20 vuotta sitten. Useampana yönä olin jotenkin tajunnut, että
Useampana yönä olin jotenkin tajunnut, että minut halutaan mukaan jonnekin UFOon ja vastustin sitä. En nähnyt, keitä nämä minua nuotamaan tulleet olivat, mutta jotenkin pelkäsin tapahtumaa. Olin jo vuoteessa ja taas tajusin, että minua yritetään vielä. Olin menossa katon läpi. Katon rajaan muodostui jonkinlainen tunneli, kun tällainen muistini tuli katko. Tapahtumista sen jälkeen minulla ei ole minkälaista käsitystä, mutta paluu oli sitäkin dramaattisempi. Palasin vuoteeseeni, tai minut tuotiin nopeasti ja olin kauhusta kankea. Sydämeni hakkasi niin, että pelkäsin sen pettävän. Hurjinta kaikessa oli se, että olessani kyljelläni vuoteessa, kaksi selkeästi oikealla kyljelläni tuntuvaa kättä heijasti minua ja viestitti, että ei mitään hätää. Normaalisti ihminen varmaankin pelkäsi niitä käsiä. Suluissa asuin yksin, joita en edes uskaltanut katsoa, mutta minä uskoin käsien takana olevaa olentoa ja rauhoituin pikkuhiljaa. Uskoisin olleeni aluksessa ja siellä oli tapahtunut jotain sellaista, mikä sai minut pelkäämään tosissaan. Keväällä 2016 havahduin unestani kodissani Helsingin Kalliossa. Avasin silmäni ja näin työpöytäni reunalla istumassa pienen vihertävän humanoidin. Hän oli noin 40 senttimetriä pitkä, oikka ja samanvärinen koko olemukseltaan. Silmät olivat viistot, tummat ja melko isot pään koko nähden. Pää oli melko iso muuhun koko nähden. Muistan ihmetelläni hänen pientä kokoaan. Humanoide oli selvästi harmissaan minun häräämisestäni ja katsoi minua tiukasti. Mukahdin uudelleen saman tien. Muutama viikko myöhemmin kävi samanlainen juttu. Heräsin johonkin tunteeseen ja avasin silmäni. Edessäni sängyn vieressä seisoo samanlainen humanoidi kuin aiemminkin ja hän viestitti jotenkin telepaattisesti. Että nuku vaan. Sunin silmät välittömästi ja nukahdin. Minulla ei ole mitään muistikuvaa, mitä uneni aikana tapahtui. Huomasin käsieni ihossa pieniä punertavia pilkkuja heti herättyäni, mutta jäljet katosivat nopeasti. Eli siinä oli HS:n kokemus, aika mielenkiintoinen. Ja sitten tässä on Marin kokemus. Olen ollut jo ihan nuoresta asti kiinnostunut UFOista ynnä muista kaikesta rajatietoon liittyvästä. Olen kohdannut olentoja kotonani yöllä vuosia sitten. En ole varma, olinko jonkinlaisessa unitilassa tapahtuna aikana, mutta muistan erittäin selkeästi yöllisen vierailun. Olin silloin noin 25-vuotias ja nyt olen 39-vuotias. Olin silloin yksin kotona ja havahduin outoon valon huoneessa. Valo muuttui sumuksi, jonka keskeltä erotin kaksi vähän yli metrin kokoista olentoa, jolla oli kelleltävä iho, iso pää ja toinen olennosta kosketti kättäni. Ja olennon käsi tuntui lämpimältä ja pehmältä. Sanoin äänen, että minua vähän pelottaa ja olento siirtyy kauemmaksi. En oikein osannut kysellä olennolta mitään. Ajattelin vain, että nyt ne sitten tulivat minunkin luo vierailulle. Olennoista huokui hyvin positiivinen ja lämmin energia. He eivät sanoneet tai viestittäneet mitään. En nähnyt alusta enkä muutakaan UFOihin liittyvää, vain olennot. He eivät pyytäneet minua mukaansa, enkä ainakaan muista koskaan vierailleeni millään aluksella. Olennot lähtivät yhtä yllättäen kuin tulivatkin ja sitten nukahdin. En tiedä, mistä olennot tulivat, koska he eivät viestittäneet mitään, mutta aamulla herätessäni mieleen tuli Sirius. Kenties on olennolle jotenkin läheinen. Aamulla mietin myös, oliko kohtaminen unta. Olen kerronut tästä kokemuksesta muille, joilla on samantyyppisiä kokemuksia. Kohtamista jäi minulle hyvä tunne, energia oli positiivinen, rauhallinen ja lämminhenkinen, mikä olennoista lähti. Että en pelkää humanoideja, vaan jos he haluavat tulla vierailulle, otan heidät lämpimästi vastaan. Kokemuksen jälkeen maailmankuvani muuttuu ja uskon siihen, että meitä autetaan toisesta maailmasta. He ovat lähellä ja seuraavat maapallon tilannetta ja tulevat niiden luo, jotka ovat valmiita heitä kohtaamaan. Kohtaamisesta tuli tunne, että olennot haluavat auttaa meitä ihmisiä kehittymään henkisesti eteenpäin ja löytämään rakkauden tien. Yhteydenottoja olennolta on myöhemminkin tullut unessa. Olentoja on unissa ollut monenlaisia, mutta kaikilla näyttää olevan sama rakkaudellinen sanoma. Useimmat olennot ovat olleet läsnä koko ihmiskunnan historian ajan. Itselläni vahvistui tunne, että olemme osa tätä suurta kaikkeutta ja emme ole koskaan yksin. Meidän on ihmisenä kasvettava ja opittava tiettyjä asioita, ja nämä muiden maailman olennot voivat auttaa meitä siinä. Tästä kohtamista ei ole kerrottu missään radiossa tai televisiossa. Toivottavasti tästä kirjoituksesta on kirjanlukijoille apua. Luetaan vielä yksi kokemus tähän. Tässä on Markon kokemus, Marko Helsingistä. Ensimmäinen kontakti humanoidin tapahtui Lontoon lievellä vuonna 2010, ollessani 18-vuotias. Tällöin näin lentokoneen ikkunasta lentävän lautasen.
Ensimmäinen varsinainen tapaaminen vierailijan kanssa tapahtui muistaakseni huhtikuussa 2012 silloisen tyttöystäväni makuuhuoneessa. Heräsin noin kello 4 ja 5 välillä ja näin hämärässä huoneessa pitkän, laihan, vanhalta näyttävän mieshahmon. Ikkunasta tuli jonkinlaista sinertävää valoa. Onkin mahdollista, että olin sinä yönä aluksessa ja tämä oli ikään kuin tapa hyvästellä minut. Tosin aluksessa olemista minulla ei ole minkäänlaista muistikuvaa, vain pelkkä aavistus. Olennan läsnäolo ei millään tavoin pelottanut minua, vaan tunnelma oli hyvin rauhallinen ja ystävällinen. Pyysin olennolta telepaattisesti, ettei hän herättäisi tyttöystäväni, ja tätä toivotta kuunneltiin. Tämän jälkeen olen nähnyt usean otteeseen erilaisia aluksia taivaalla. On myös mahdollista, että käyn aluksilla öisin unitilassa. Useimmiten näistä käynneistä ei ole minkälaisia muistikuvia, mutta jotkut tunnet taas jäävät mieleen hyvin elävinä. Kontaktini ovat jatkuneet säännöllisinä nyt noin 5 vuoden ajan. Joskus olen kylläkin pyytänyt itse taukoa kontakteihin esimerkiksi niihin liittyen henkisen rasituksen ja fyysisten oireiden vuoksi. Avaruuskansat ymmärtävät tämän, jättää minut aina rauhaan, kunnes olen taas valmis. En sinänsä pelkää kertoa kokemuksestani läheisille tai tuttaville ja koinkin olevani etuoikeutettu saadessani hälventää ihmisten pelkoja. Esiinnyn tässä kirjassa anonyyminä lähinnä siksi, että asia on kuitenkin henkilökohtainen. Eli tässä on... Hän esiintyy etunimellä, joka saattaa olla myös muutettu nimi, koska tämä on hyvin henkilökohtainen asia monille henkilöille. Viranomaisille tai lehdille en ole asiasta ilmoittanut. Tutuisikin hieman hassulta ilmoittaa näistä esim. Poliisille, koska avaruuskansossa ei ole isompaa vaaraa kenellekään. Suomen UFO-tutkijoiden tietokannassa sen sijaan olen myös kontaktitapauksena. Toisaalta olen kertaalleen myös havainnut niin sanotusti negatiivisesti polarisoituneita olentoja. Tästä tapaamisesta jäi myös fyysisiä oireita. Vaikka näiden olentojen tapainen oli energioiltaan hyvin raskas, noudattavat hekin vapaan tahdon lakia, eivätkä he pysty häiritsemään kenenkään elämää, mikäli ihminen itse kieltää heitä tulemasta häiritsemään. Humanoiden kohtaminen on avartunut maailmankatsomustani, olen saanut paljon henkistä tietoa ja parapsyykkiset kykyni vahvistuvat kohtamisen myötä. Olen saanut tietoa myös tulevista tapahtumista ja maailmassa tapahtumista ilmiöistä. Olen myös sitä mieltä, että avaruus on ikään kuin sielullinen kotini ja olen täällä maaplaneetalla vain vierailla. Vaikka tämä planeetta on ihan mukava paikka, ei tämä tunnu todelliselta kodiltani, vaan oikea kotini on tuolla jossain. Omalla kohdallani on vaikea eritellä humanoidikohtaamisia muista henkisistä kokemuksista, sillä koen kaiken olevan niin sanotusti yhtä ja samaa henkistä kasvua. Olen ollut selvänäköinen jo vuosikausia ja henkiset kykyni ovat tulleet esille jo nuorella iällä. Olen kuitenkin havainnut henkisten kykyneen avautumisen varsinkin humanoiden kohdatessa. Usein selvaistiminen alkaa jo hieman ennen itse kontaktia ja aistien herkkyys jatkuu vielä joitakin 10 minuuttia, jopa tunteja kontaktin jälkeen. En luokittelisi mitään tiettyä aistia voimakkaammin korostuvaksi. Uudessa aisti on enimmäkseen energian havaitsemista, mutta aistimukset voivat myös tulla visuaalisina, auditiivisina eli kuuloperustuvina tai fyysisinä kokemuksina. Eli tämä vähän sama mikä tällä... Alex Collierilla oli myös se, että ne sen aistit todella paljon niin kuin vahvistui sen jälkeen, aina kun sillä oli niitä kokemuksia. Tämä on vissiin aika yleinen juttu näissä. Myös itse keskustelu olentojen kanssa tapahtuu useimmiten telepaattisesti ja samassa yhteydessä voidaan tehdä myös energisinä välityksinä. Ja samassa yhteydessä voidaan tehdä myös energian välitystä. Kysymys siitä, miten humanoiden kohtaminen on vaikuttanut elämääni, on sellainen, johon voisin vastata hyvinkin monitahoisesti. Kuten olen jo aiemmin maininnut, olen saanut humanoilta sekä universaalista tietämystä että henkilökohtaista tietoa. Tietämys omasta avaruudellisesta alkuperästä ja sielun kuolemattomuudesta on tuonut minulle sisäistä rauhaa. Humanoiden antama koulutus ja ohjaus tapahtuvat usein myös unitasolla, jolloin tietoinen muistikuva tapahtuneesta voi olla hyvinkin vajavainen. Olen ollut melko varovainen henkisten kykyjeni käytössä, vaikka olenkin toiminut satunnaisesti esim. Parantajana ja tulkitsijana. En halua retostella asioilla, mutta olen myös huomannut, että ympärillä olevat henkiset ystäväni pitävät minua erittäin viisana ja henkisesti erittäin valistuneena. Olen ollut useiden sieluystävien henkisen opettajana heidän ottaessaan henkisellä polulla. Kaikki nämä kykyni ovat kuitenkin sellaisia, joihin en itse vaikuta millään tavoin, ja henkinen persoonani eroakin melko paljon maallisesta persoonastani. Kaikki samani taito ja tietämys tulevat jostain alitajunnasta tai kosmoksesta. En sinänsä halua saati voikkaan kertoa kaikkia humanoidien kertomia asioita, mutta haluaisin jakaa muutamia omia ajatuksiani. Lapsena olin suuri tähtien sote-elokuvien fani. Ajattelin, että se olisi hienoa pystyä kommunikoimaan toisten sivilisaatioiden kanssa ja saada samanlaisia kykyjä kuin Luke Skywalkerilla.
Nyt kun tästä on tullut Tarvokin ihmeellisempää todellisuutta, tuntuu tavallinen elämä maassa melko alkukantaiselta ja barbaariselta. Olemme kuin yksinäisellä saarella elävä siirtomaajan alkuasukas heimo, joka näkee taivarannassa suuria purjelaivoja käsittämättä, mistä on kysymys. Väitämme itsellemme olevamme maailmankaikkeuden herroja, vaikka olemme vain pieni osa valtavaa kosmosta. Suhtaudumme tuntemattomiin vieraisiin pelolla. Tämä on toki luonnollista, ihminenhän on ohjelmoitu pelkäämään tuntematonta. En myöskään moiti ihmiskuntaa, olemmehan saaneet kartoitettua omankin planeettamme loppuun saakka vasta noin 100 vuotta sitten. No itse asiassa ei olla meressä on paljon kaikkea, mitä me ei tiedetä vielä elämää, mitä kokeilemme lisää kuitenkin. Kantaa myös erotella toisistaan tietämys ja kokemus. On monia ihmisiä, jotka luottavat järkähtämättä omiin käsityksiinsä ja maailmankaikkeuden laina-alaisuuksista. Tällä tarkoitan sekä vaihtoehtopiirejä että tiedepiirejä. Moni henkinen ihminen luulee tietävän sitä ja tätä, vaikka asioiden todellinen laita olisikin täysin toinen. Henkisen ihmisen suurin kompastuskivi onkin tämä. Voimme ajatella ja luoda erilaisia uskomusmalleja, mutta totuus on ikuinen, aina oleva ja mielestämme riippumaton. Arvostankin enemmän tieteellisen maailmankuvan edustajia, jotka luottavat asioihin, jotka voidaan kiistatta todistaa, vaikkakin tällöin moni olemassa oleva fakta voi jäädä näkemättä. Uskon kuitenkin, että tiede tulee olemaan se väylä, jolla tulemme ottamaan yhteyttä kosmokseen laajemmassa mittakaavassa. Siinä oli Markon kokemuksia ja vähän tietoa. Tässä oli nämä jutut sitten. Mennään loppujuontaan. Mulla oli siis sulle asiaa. Ai mitä, Zork? Niin semmonen juttu, että saa yhden avaruuskreditin, jos jakaa videota. Aa, hyvä homma. Kuinka monta avaruuskredittiä mulla? Sulla on 777 kredittiä. Aa, nice. Niin joo, mä oon tehnyt niitä tehtäviä siellä unimaailmassa. Not creepy at all. Not creepy at all. Mitä uvaa? Ai, taisi olla väärä suunta. Lensimme meren yllä Tää on ennämmästi kuvaa, että ne menee töttelee. No, katsotaan miten tää menee. Saa varmaan filtteroitu rääksi. Suimaks on saaks pois ainakin tämmöstä. Kuulimme laitteistolla. Kuinka noit mopoita tänään menee? Tää on kyllä mielenkiintoista. Tällä etäisyydellä, jos he olisivat katsoneet ylös, olisivat huomaa, se oli, he olisi, he, Tällä etäisyydellä jos he valistivat. Niin semmoinen juttu, että saa yhden avaruuskreditin, jos jakaa videota.